Tervepä terve! Sehän on sitten katsojen haastekarttaa ja Jonsku Vitosen toinen kartta. Valitettavasti en rutistunut tonne sille. Ei ollut varmaan tarkoituskaan. Tervetuloa, Timppa. Olenkin odottanut sinua. Olette nyt vangittu eristysseliin, etkä tule ikinä pääsemään pakoon. Sinun täytyy etsiä vipu. Säännöt ethän huijaa, käytä Game Mode 0, pelaa rauhallisella. Katsotaanpas, meillä on normaali käytössä, näin. Nyt meillä on rauhallinen käytössä. Tästähän pääsis justiinkin näin. Ai niin, niin, mutta tästä ei pääsekään, joo. Miksiköhän tässä on tää toinen ovi tälleen hölmösti tehty? Tuolla on nyt vipu kyllä. No niin, nyt mä en saa sitä sieltä, ei se enää. Lollollo. Oh, täällä on jotain. Sielläkin on vipu. Siellä on vipu. Mitä se teki? Ei ollutkaan niin vaikeaa, kun mä luulin alun perin. Ei. Parkkauria. Nämä kaikki on testattu ja varmasti osaa mennä tästä läpi. Sanoo kartan tekijä. Hirveetä mitä tapahtuu. Kauheet juttuja. Voi vitsi, nyt mä oon täällä jumissa. Dodi, nyt on spawnipointin täällä näin. Voi ei, toi kaveri kuolla kupsahti. Tääkin kaveri kuolla kupsahti. No, tästä tää lähtee. Mä luulin jo, että mä putosin tostakin väärin. Jälleen kerran muuten kello on silleen, että mä just heräsin ja heti ekana pelaamaan Minecraftia. Se on pitkään ollut nyt silleen. Mulla ei oo mitään oikeeta työtä, niin aika pitkälti mä alan tekee näitä katsojen haastekarttoja sitten aamusta. Aina kun mä herään. En oo vielä syönytkään tänään mitään ja... No niin, menihän se sinne. Mahtava juttu, laitapas tohon nyt toi spawner. Spawner, corner, honer. Sitten hypätään tonne kauas. Ja se menee. Se ei mene. Tässä on joku bugi. Ei se hyppää ollenkaan, kun pää ottaa kattoa. Jos ihan niinku tosta... Ei onnistu. Kai nää on testattu. Jos mä ihan tästä hyppään. Ei hyppää mihinkään ilman vauhtia. Ilman vauhtia se ei tykkää ja vauhdin kanssa se ei tykkää. Miten hittoidas pitäis? No nyt meni kyllä ihan pieleen. Nyt ei edes hypän. Kai tässä nyt on joku juttu. Kaikki. Siis jotkut valittaa siitä, kun tulee aina siitä, että ei tästä pääse. Ja mä oon vähän semmonen luovuttajatyyppi. Mä ehkä luovutan liian helposti liian paljon asioita. Mut joo, näin. Päästiin sinne, niin avaruus ei lopu. A-kirjaimeen. No avaruus loppuu kyllä. No siis sitä ei tieteellisesti ole koskaan mitenkään määritelty, että mihin se loppuu ja mistä se alkaa. Et se on vaan semmonen iso juttu. Ja ei se kyllä ainakaan A-kirjaimeen loppuu avaruus, joka pakko se on sitten olla, että avaruus ei lopu koskaan. Miten avaruus voi loppua A-kirjaimeen? Kysynpähän vaan. Se alkaa A-kirjaimella. Siis miten hitto... What? Mitä? Tää oli niinku tehty tälleen näitä. Lölölölölö. Kiitos kun pelasit. YouTube on Jonsku Vitonen. Loppuhuipennus löytyy tästä ja mitä se on. Hui hirvet, ei minua. Huhuhuhu. Aika vähän otin muuten osumaan, vaikka koko paska hajos muuten. Joo. Kiitoksia tästä kartasta. 10 kuolemaa tuli. Yhden parkkaurin vuoksi. Mut moikka moi. Ja näkyy jälleen kerran seuraavissa videoissa.